tervetuloa teille kaikille Matsukoniin. Mä oon teidän juontaja Jenna Jingmuru Wikman ja tässä on meidän Matchan! Mulle pitää aina antaa aplodit. Ja Matchanille myös, koska se on söpö. Äsken me nähtiin Matsukonin oman idoliryhmän esiintyminen. Heitä nähdään ehkä vielä päättäjäisissä lisää, kannattaa tulla sinnekin. Mutta nyt otetaan lavalle meidän pääjärjestää Marko Mafuko-Saari. Hei, olen Marko Mafuko-Saari, Matsukonin pääjärjestäjä. Ja muut kertoo Konin sisällöstä, niin mä voisin itse tiiviisti kertoa Matsukonin taustasta. Eli Matsukonin Koniteella ideahan lähti siitä, että Oulussa ei ole aiemmin ollut tämmöisiä isoja anime- ja mangaan keskittyviä tapahtumia, jotka olisi täysin harrastajien järjestämiä. Ja no, haluttiinhan me tietenkin tuo omia näkemyksiä myös Oulun tapahtumatarjontaan. Mutta toivottavasti Matsukon vastaa myös teidän odotuksia, ja mitä pidemmittä puhetta pidetään hauska juhla, sillä Matsuhan tarkoittaa myös juhlaa. Aplodit Markolle, kiitos Marko. Otetaan seuraavaksi lavalle meidän kunniavieras vastaava Hannele Tervo. Aplodien paikka. Hei kaikille, tervetuloa minunkin puolesta Matsukoniin. Pidetään oikein hauska viikonloppu yhdessä. Tosiaan mä oon Hannele ja toimin kunniavieras vastaavana. Meillä on 2 ihanaa kunniavierasta. Toinen niistä on Cosplay Tour Europe-dokumentti, joka on varmasti aloittelevalle ja pitempäänkin kosanneelle henkilöille varmasti mielenkiintoinen teos. Suosittelen ehdottomasti tulemaan katsomaan sitä Ison kirsikkaan 11:30. Sen jälkeen kun se dokumentti on katsottu, voitte esittää kysymyksiä Evelina Järviselle, joka on ollut tekemässä tätä dokumenttia. Ja toisena kunniavieraana meillä on Veli-Matti Ural. Toivotetaan hänet tervetulleeksi. Lisää aplodeja selvästi. Hei kaikki Matsukon vieraat, on mahtavaa olla täällä. Ei, on mahtavaa olla täällä. Ei, on mahtavaa olla täällä. Ei, on mahtavaa olla täällä. Eli mä olen tosiaan sarjakuvataiteilija Veli-Matti Ural ja myös mun sarjakuvat sisältää tosi nokkelaa huumoria. Mä olen tehnyt sarjakuvaa, kirjoja, blogisarjakuvaa, sarjakuvaa tämmöiseen tietokonepeliin ja on tehnyt sarjakuvanäyttelyitä ja toimin sarjakuvaopettajana ja kerään sarjakuvaan liittyvää oppimateriaalia. Ja tänään aion kertoa työstäni teille kaiken, mutta en vielä, vaan vähän myöhemmin tänään. Hyvä, kiitos Matille. Veli-Matille. Veli-Matin ohjelmaa voi tulla seuraamaan 2 sinne Isoon kirsikkaan. Siellä syväluodataan sitten hänen ajatuksiaan tarkemmin. Kiitos. Kiitos vielä Hannelille ja Veli-Matille. Muistakaa käydä kunniavieras ohjelmassa, muuten heillä ei ole yhtään kunniakas ollut. On. Hanska, minä niin vannon, että minä. Siinä paha, missä mainitaan. Missä sinä oikein olet? Ala jo kalppia tänne ja vähän äkkiä. Mitä? Et tule? Miten niin et tule? Minut otettiin tähän sijaistamaan. Mitä? Ai, kenet sinä mukaan sait tulemaan? Niin. Et tee tätä minulle, Minä en ole sinun veikkosi. Kyllä sä vähän oot. Mitä sinä täällä teet? Ranska lähetti minut tänne sijaistamaan itseään. Ethän sinä edes ymmärrä rakkaudesta yhtään mitään. Tietenkin minä ymmärrän rakkaudesta. Onhan minulla Hollywood! Mitä? Miten se tähän nyt liittyy? Siellä vaan tehdään pelkkää roskaa.
Minun maassani sentään tehdään aitoja rakkaustarinoita, kuten Romeo ja Julia. Ai se vanha tarina, missä kaikki delaa. Mun rakkaustarinoissa kaikki sentään selvii hengissä loppuun asti. Oletteko kuulleet Twilightista? Miten sinä edes voit verrata niitä kahta keskenään? No mun on parempi, koska siinä se pari elää ikuisesti ja sun tarinasti kuolee. Koskaan se on. Aivan sama. Ethän sinä edes tiedä näiden deitin sääntöjä. Kyllä minä tiedän. Ranska selitti minulle. No niinpä niin. Jokaisella kierroksella on 1, 2, 3, 4 osallistujaa. Jaa. No entäs sitten? Joista 1 on kumppanin etsiä ja 3 on kumppanin vaihtoehtoja. No, mitäs sitten? Kumppanin etsiä istuu sermin tällä puolella, jottei hän näe näitä kumppanin vaihtoehtojaan jo ja valitse deittiään ulkonäön perusteella. No kaikkihan sen tietää. Mitä sitten tapahtuu? Kumppanin etsiä kysyy 4 kysymystä ja kun hän saa niihin vastaukset, hän lopulta päättää, että kuka on hänelle se mieluisin. Ja sitten nämä vaihtoehdot sekoitetaan tuolla, että tämä olisi vähän vaikeampaa arvata se hänen oikea mielenviettinsä. No mitäs sitten tapahtuu, kun tämä löytää sen? Sitten me lähetämme heidät palkintomatkoille Amerikkaan, koska Amerikka on paras maa maailmassa. Amerikka, kukaan ei tahdo Minä lähden sinne. hakemaan Ei etenkään nyt! Aivan sama. Otetaan ensimmäiset vastaajat tänne. Minä olen sentään valmistautunut toisin kuin tuo Tomppeli. No niin. Ja ensimmäisenä vastaajana meillä on Deadpool. Nimi on vähän... Jaa, aivan. Tämä on taas näitä. Mitä sinä täältä oikein haet? Niin, no joo, tämähän on keittiöohjelma. Aivan. Mitä sitten? Tai no, mitä sinä sillä? Niin, en minäkään. Ole hyvä, voit istua tuohon. Saat olla nyt A. Sitten toinen. Mitä? Tämä on edes mahdollista. Näkymätön mies. Sinut näkee. Tällä hetkellä, mutta kun otan tämän pois. Ei kiitos. Emme halua nähdä sitä. Mitä sinä täällä teet? Tarvitsin erästä kumppania erääseen ei-rajavalla kestävän keikkaan. Aivan, niinhän ne kaikki sanoo. Ole hyvä, voit istua siihen keskelle. Saat olla B. Ja meidän kolmas. Katsokaa nyt, kun siisti minun lappuni on. Rei, mitenhän tämä lausutaan? Japanin pitäisi olla täällä. Kasaki, onkos täällä? Sieltä. Päivää. No mitäs sinä täältä tulit etsimään? Kumppania, kenen kanssa voin opiskella. Opiskella? No en tiedä, onko tämä ihan oikea formaatti siihen, mutta ole hyvä, voit istua tähän näin. Ja sinä, Tomppeli, voisit tulla tänne. Ole hyvä, liiku. Ja Tomppeli, astu esiin. Ei se Ranska edelleenkään ole täällä. Mä löysin meidän ekan kysyjä. Sinun piti tuoda se jo aikoja sitten tänne. Mutta no. Kertoisitko yleisölle, kuka sinä olet? Olen Alois Chansi, totta kai. Aivan. No niin. Jatka, ole hyvä. Mitä mun pitää tehdä? Ranska ei kertonut tämän enempää. Sinun täytyy kysyä häneltä ne kysymykset. Okei. Sulla on jotain kysymyksiä. Haluatko kysyä ensimmäisenä? No, oletko hyvä palvelemaan?
Vastaappa sinä tähän. No, ihan selvä. Aivan. B. Olen kyllä itsenäinen mies, mutta voin kyllä palvella, jos hinnoista sovitaan. Ja tähän kuuluu. Niin. Ehkä hekin haluavat tietää sen, mitä sinun hobbiisi on. No niin. C. Totta kai. Ihan mitä vaan sanot. No niin. Olisiko sulla vielä toinen kysymys? Kestätkö nopeaa mielenvaihtelua? Minä en aina. B. Kovin naisellinen kysymys, mutta sillä ajalla kun minä muodon muutokseni, niin tällaisia naisia, niin heidät vietiin sairaaloihin, mutta kai sitä ei nykyään enää voi tehdä, joten minä voin vain kadota paikalta, kunnes tämä ongelma katoaa vähäksi aikaa taas. Minäkin muistan sen ajan ja tiettyjä tautia. No, jätetään ne myöhemmälle. Hetkinen, se. No, se riippuu vähän minkälaisia vaihteluita on. No, Itselläkin niitä kyllä tapahtuu. Kyllä niitäkin. no niin. Pyydäpä kysymään nyt lisää. 3. kysymys. Pidätkö demoneista ja jos niin, oletko demoni? Se. Etkö ole taruolentoja, eikä niitä oikeasti ole olemassa? Mitä olemassa, voin sanoa sinulle. No, en usko, ellen ole itse nähnyt. Minä olen. Se. Sano. Demoneita. Niitä on niin sisäisiä kuin ulkoisia. Mutta olenko itse demoni, että tuot kutsuneet minua siksi? Joten uskon demoneihin. Voi Amerikka, täällä on vaikka kuinka monta, mutta sinä minä usko näkemään. Hyvä tappelemaan. Mä oon tosi hyvä tappelemaan. Tapellaan. Hei! Jatka. No, en oikeastaan ole ikinä joutunut tappeluun, kuin vain sellaiseen, missä oli vesipyssy. Voi. No, se on ihan A. Aika useasti kyllä. B. Tappelumenenhän kuuluu minun moniin taitoskaaloihini, muun muassa murtautumisen ja ajamisen. Jotenkin olen hyvä tappelemaan. Mutta sinähän olet näkymätön, eikö se ole vähän epäreilua muille? Mikään ei ole epäreilua elämässä. Aivan. No niin. Siinä oli meidän kaikki kysymykset, Joten niin. se koittautukaa. Sitä me olemme tekemässä täällä koko ajan. Älä keskeytä, Tomi. No niin, tuu katso. Kuka sinusta olisi ensinnäkin se mieluisin tyyppi? A, B vai C? On hyvin vaikea valita. Ehkä C. Ja kukahan se näistä on? No niin, no sinä olitkin jo innokkaasti menossa. Te 2 voitte mennä pois, koska kukaan ei halua teitä. Amerikka, et sinä noin voi sanoa. Se oli minun repliikkini. Anteeksi vaan. No kun sä et sanonut sitä. Missä on meidän palkintomatkamme? Täällä. Mä sain nää Ranskalta. Mun lippu! Tomppelu. Teidät me lähetämme kohteeseen. Numero 5. Palkintomatka. Suuntaus 201 B Baker Streetille. Tää on ihan tyhmä paikka. Niin sinun mielestäsi. Istu siihen. Haluatko kertoa lyhyesti, että mitä sä luulet täältä saavasi? Mä ajattelin, kun pääsin uimaan, mutta se ei ole täällä. Venäjällä on aika kylmää vettä. Valitan ehdokas B, MC, sarjasta Mystic Messenger. Mystinen viestinvoima. Asettaudu vaikka siihen.
sankareihin ja oikeudenmukaisuuteen vai? Ei, no. Ok. Ja vaihtoehto C, Tikkitoupi. Hei, mä oon lukenut tästä internetistä, tää on tosi pelottavaa. Istu siihen. Sä olit jostain pelottavasta spagetista, etkö ollut? Creepypasta. Pelottava spagetti, niinhän minä sanoin. Nyt meillä on A, B ja C. Mitä sinun pitää aina tunkeutua minun manaushetkiin, niin pysyisit poissa niistä. Älä lähetä minua siihen manausten pikavalintaan. En ole sinua koskaan manannut. Ole hyvä ja istu. Sinä vain aina tunget sinne. Haluatteko te huoneen? Minä sinulle huoneet näytän. Oliko sinulla sitten niitä kysymyksiä? Kyllähän minulta niitä muutama löytyy, että joku, minulla on vähän näitä ongelmia näiden ystävien kanssa, niin mitä te saatte teidän ystävänne myöntämään, että he ovat teidän ystäviänne? Vastatko tähän ensin vaikka D? Tässä on jo heti niinku match made in heaven. Minäkin näin sen. Ja vastatko nyt vaihtoehto A? No, mulla on oikeastaan vaan kavereita, koska meillä kaikilla on tyttömäiset nimet. Ja vaihtoehto C. Mikä oli? Voitteko te kysyä uudestaan? Ehkä. Sinä taas mukasit jotain vai mitä? No niin, ole hyvä Venäjä. Kysypä uudestaan. Miten saat ystäväsi myöntämään, että he ovat sinun ystäviesi? Eli ystävistä on kysymys. Tökin niitä päivät pitkät. Tässä on toinen, toinen vaihtoehtokin tolleen. Niin tollakin on toi putkilo. No minulla sattuu olemaan vähän epätavallisen erikoinen sisko, että te taas saatte sukulaiset pysymään sitten kaukana. Vastatko tähän vaihtoehto A ensin? No, mun sukulaiset ei ollut kotona pitkään aikaa. Kuulostaa vähän siltä, mitä ehkä joku mun sukulainen saattoi tehdä, että se jätti mut yksin asumaan jättimäiseen taloon. Vastatko vaihtoehto C seuraavana? No, en tiedä paljon. Surullista. Ja vaihtoehto B. Miten saat oudot sukulaiset pysymään kurissa tai jotenkin noin se meni? Menihän se noin. Poissa. Melkein! No, mä en puhu niitä tai joku. Melkein vähän kuin sama asia, kun joku jättää sut yksin asumaan taloon. Älä viitti jaksaa muistuttaa. Jatketaan. 3. kysymys. No, tämä on erittäin tärkeää tietää, että onko sinulla maata, tiluksia, perintöä tulossa tai muuten vaihtoehtoisesti suunnitelmissa hankkia sitä? Vaihtoehto A! Mun omistuksessa on, mä haluaisin ainakin altaan, mutta mulla on oikeastaan vaan talo ja makrillia. Vaihtoehto B. Mulla on vaan puhelin. Ja vaihtoehto C. No, omistan kirveitä ja ne kyllä jäivät nyt kotiin. Sitten omistan myös kasan pohveleita. Pohveleita? Älä anna sille niitä kirveitä nyt ainakaan. Haluaisitko maistaa skonsseja? Niin ne ovat hyviä. Ne on kyllä hyviä. Miksi sinä ilveilet tuolla tavalla? Ovatko ne yhtäkin kuin pohvelit? Ovat parempiakin. Hei, Joo. Ainakin joku haluaa nyt syödä Englannin ruokaa. sinäkin syöt niitä. Kaikki muutkin syövät niitä. Onko sinulla niska kipeä kenties menee? No niin, sitä minäkin ajattelin. Kuka kuulosti mielenkiintoisemmalta?
Voi, ei minua kiinnosta edes kukaan. Miten niin? Sinähän tulit hakemaan ystäviä. Sinähän kysyt ne kysymyksetkin. Mutta kun täällä on 2 hyvää vaihtoehtoakin sulle. No niin, mutta kun siis Amerikka sanoi, että täältä saa ystäviä ja me olemme tosiaan olleet hyvin läheisiä viime aikoina, niin minä ajattelin, että Englanti voisi liittyä tähän meidän joukkoon. Minä en tule. Pysy kaukana minusta. Mene pois. Mene tuolla on. Ai nyt. Pus. Mene. Et kiusaa Suomeen. Mene. Ja Viroa ja Lattia ja Liettua. Mene. Älä tule takaisin. Venäjä, soitellaan myöhemmin. No Merikka, mitä? Shh. Ollaan nyt kavereita, ei voi sille mitään. No mitä me nyt näille tehdään? Me voidaan lähettää nää kuitenkin palkintomatkalle. Et saanut tutustua toisiinsa kuitenkin. No se on aika reilua. Se on hyvin sankarillinen teko. Kuka teistä haluaa vetää palkintomatkan? Sinulla on lintu. Mikä tuo on? Minä sinusta. Sä voit vetää. Suloinen. Minullakin on lentävä puu. Palkintomatka numero 1. Palkintomatka 1. 2 viikon intensiivinen taikaleiri Tylypahkas. Sekin on minun matkani. Miksi kaikki matkat on tonne? Koska kukaan ei halua sinun luoksesi, etenkään kun hengaat tuon kanssa. 2 viikon intensiivinen taikaleiri Tylypahkassa. Tämän 2 viikon aikana tutustutte huispaukseen saloihin. Pääsette silittämään haistuja ja ottamaan osaa muutamille oppitunneille. Ne ovat hyvin mielenkiintoisia, paitsi liemitunnille. Sitä emme halua, että pitäisitte rakkauttanne lemmenjuomien avulla. Se ei ole kovin helppoismäistä. Pääsette nauttimaan vanhan linnan tunnelmasta ja italialaisesta ihanasta säästä. Eli aina 100 koko ajan. No, täällä on tyttö, joka tykkää uida. Sekä erinomaisista ruuista. Mitäs sinä täällä teet? Aivan. No, sitä tätä kaikki kai hakee, paitsi se yksi. Joo, ja toinen kysyjä. Taas sitä Japania kaivattaisiin. Joo, sun Kim. Onko? Siellä. Mitäs sinä tulit täältä hakemaan? Varmaan sitä kumppania, kun MC ei ole Ja voin ehkä näyttää sen, olepa hyvä. Siinä on meidän teemme. Ja sitten viimeisenä näitä nimihirviöitä. Soper, Kenji, Makara. Mä kuulostaa vähän Suomelta tuu loppu. Oletko sinä joku taru? Olen tosiaan hienot saakset. Saako niitä silittää? Ei saa silittää. Se ei. No, mitä sinä täältä tulit hakemaan? Moireellista on vähän pyyntettä. Mistä? Moireellista. Aivan, no niin. Ole hyvä. Se Istu osaa ikinä lausua ranskan nimeä oikein. Minä puhun sinusta. Niin kenestä? Ei mitään, jatketaan. Aisko sulla? Ensimmäinen kysymys. Kyllä itse asiassa on. Pidätkö sisäköistä? Sisäköistä. Joo, ne on aika söpöjä. A. Kyllä. B. No, se riippuu, jos ne C. Mikä ihme on sisäköistä? No, se on semmonen, joka on pukeutunut sellaisen kivaan asuun ja vähän on röyhelöitä. Vähän niinku supersankari. Tekin pukeutuu kivoihin asuihin. Joo. Minä en halua nähdä sinua ennen sisäkön asussa. Ei. Apua nyt tuli mieleen. Ei. Jatkakaa apua. Joo, jatkakaa. Olkaa hyvä. Seuraava kysymys. Tykkäätkö käyttää raippaa? Harrastatko sä ratsastusta? Itse asiassa en. Se on ihan muuhun tarkoitukseen. Mihin muuhun sitä voi käyttää? Jatketaan. B, vastaappa sinä. Mikä se on? Se on sellainen musta ja pitkä joo. No niin, A. Joo, se. Kyllä sitä aina välillä voi käyttää.
No niin, ole hyvä, jatka. Ole kiltti. Seuraava kysymys. Jatka. Tätä täytyy hieman miettiä, koska kuitenkin on tulevasta kumppanista kyse. Hei Joe oli mukava, mutta hän oli vähän vanha. Voi että. No, seuraava kysymys on. Vihaatko titaaneja? Vihaatko titaaneja? Mitä on titaanit? Ne on ok. Kai. Kyllä vihaan. Joo, C. Ei kun B, anteeksi. Amerikka, sinä sait minut sekoamaan ajatuksessani. Itse asiassa kyllä, sillä niitä on videopeleissä tosi hankala voittaa. Pelee. Mitä ne titaanit on? Et sinä halua tietää, en minäkään tiedä. Olisiko siinä oli 1, 2, 3, olisiko sulla vielä 4. kysymys? 4. kysymys. Tämä oli paha. No, 4. kysymys on. Haluaisitko riisua mekkoni? Mä en oikein tykkää alastomuudesta, jos pidät sen päällä. Varmaan myöhempään siis. C. Voin mä riisua sen, jos mä saan laittaa sulle paidan ja housut. B. Ei ole mun homma. Aika. Joo. Kuka noista vaikutti kaikkein kivoimmalta tyypiltä? Numero A. No niin. Ykkakko. Tällä välin voitte sekoittua keskenänne. Ei siis keskenänne, vaan tuolla. Älkää tehkö sitä. Kiitos. No niin, me olemme täällä vaihtaneet paikkoja. No niin, tulehan arvaamaan, kuka heistä on se A. Sillä on kissan harva ja hän. En saa arvata, kuka heistä on A. Yritä. Kuteile, et sinä pahasti voi mennä mönkään. Olisiko se hän? Kyllä. Taputtakaa. Sieltä palkintomatka. Neljä. Palkintomatka Impalan kyydissä pitkin Yhdysvaltoja! Winchesterin veljekset ovat ystävällisesti luvanneet ottaa teidät mukaansa roadtripille. Menoa ja meininkiä ei matkalla tule puuttumaan ja opitte muun muassa kaikkia jälkien käytötarkoituksia tavalliselle suolalle ja käsittelemään ampuma-aseita. Uskomattoman siistiä, eikös vain? Sinä pitää lausua sitä. Mitäs sinä tulit hakemaan täällä? Harjoittelukavereita. Niin mitä? Mitä? Tyttöystävä. No niin. Joo. Me menemme tänne taakse. Joo, minkä? Minun se. Kai sä tiedät, että mun vaan vähän niinku seuraa kaikkien tietoliikennettä. Se on minun. Ole hyvä ja ota paikkasi sinne. Kerrotaan, että missä minä olen. Olet cosplay-deitissä. Sulle nyt etsitään täältä kumppani. Sitten vaihtoehto B. Vegeta. Tää kuulostaa samparikisalta. Ole hyvä ja ota paikkasi siitä. Mitä Pulmalle tapahtuu? Niin, mitä Pulmalle tapahtuu? Ei ole teidän asia. Mut eikö sulla ole vähän niinku juttua sen kopukin kanssa? Kysykää meidän siitä. Meillä ei ole tässä paperilla ainakaan 3. kisaajaa, niin oli meidän tähtien tuikkeeseen. Haluatko sä esitellä itsesi yleisölle? Moi, mä oon Stitch. Ja
Niin, mitä sä haluaisit täältä nyt löytää, kun sä tänne kerran tulit? Mulla on Lilo hukassa. Etsitään sulle se Lilo, mutta ensin istut tuohon. Ja näin sankari pelasti taas tukalan tilanteen, eikä Englanti tiedä tästä mitään. Mitä sanoit? Ei mitään! Mitä sinä sanoit? Meillä on kaikki 3 vastausehdokasta tässä näin, että niin. Totta kai, ja minun ylpeyteni Sherlock Holmes. Niin. Täällä meillä on jo kysyjä hyvin valmiina, eikö vain? Onko sinulla ensimmäinen kysymys? Pituuteni on minulle hieman arka aihe, joten siksi kysyn, kuinka pitkä sinä olet? Pituutta kysytään. Siis pituutta, ei pituutta. Miten voi kysyä mutta ei pituutta? Ai, no, jatka. Vastatkoon henkilö A ensin. No, pitkä siihen nähden, että ota huomioon mittavan kälpytystä. Okay. Vaihtoehto B. 150. Ja vaihtoehto C. No, mä en tunne numeroita, mutta varmaan aika lyhyt. Ehkä sä oot aika lyhyt. Miten hän ei tiedä numeroita? Amerikkaa. Kysykää se seuraava kysymys. Joo. Toinen kysymys. Huonetoverini on hieman yliinnokas ja tykkää kokata, vaikka onkin erittäin huono siinä. Haittaako se sinua? En ainakaan tiedä ketään huonoa kokkaa ja se on varmaan ikävää. Ja vastatkoon vaihtoehto C tähän ensin. Voitteko toistaa kysymyksen? Voimme. Huonetoverini on hieman yliinnokas ja tykkää kokata, vaikka onkin erittäin huono siinä. Haittaako se sinua? En oikein välitä mitä mä syön. Vähän niin kuin sinä, Merkka. Hei, mä olen hyvin tiukalla hampurilaisdietillä. Niin. Vaihtoehto B. No jos puoliraakalihaa on tottunut syömään, niin eikä sinne. Ja vaihtoehto A. Riippuu mistä kokkaamisesta puhutaan, koska siinä tapauksessa näyttää olen aika mestari siinä, jos puhutaan esimerkiksi siitä, että miten säilytään silmäunia jääkaapissa. Niin. Kolmas kysymys. Kuulun 7 hengen idoliryhmään kautta poikabändiin. Olisitko valmis auttamaan meitä musiikinteossa ja harjoittelussa? Vaihtoehto B. Tää on maalaisten musiikkia. Sanotaanko suoraan, että... Tai ei sanota suoraan, täällä on lapsia kuunnelmassa. Vaihtoehto C. Joo, varmaan. Ja vaihtoehto A. Klassinen musiikki on ainoa oikea musiikki ja kaikki muu on ihan hölöpölyä. Hänellä on pointtinsa. Kukas näistä kuulosti sinulle sopivan? Se. Aivan. Sekoittautukaa. Niin. Muista nyt hoitaa se oikein. Tää on hoidettu tosi hyvin oikein. 1, 2, 3. Mikä tuo 1 on? Älä loukkaa meidän osallistujaa. Tässä on monta tosi outoa tyyppiä. Hyvä. Ei kukas näistä nyt olisi se. Kyllä, siinähän se oli. Kukaan ei halua Sherlock Holmesia tai Vegetaa, joten häipykääpäs sinne. Se missä sinä idät, minä olen sinun maasi. Se jatkaa tuota tuntikausia. Minä olen ylpeytesi, minä olen... Hei, miksei kukaan kuuntele? Vetäkääpä sieltä palkintolappu. Ja se on palkintomatka numero 2. Samoilumatka Westerosissa. Kukas sinä olet? Castiel. Ja mitä sinä haet täältä? Rakkautta. No, se on kivaa.
Ja mitä sinä olet? Enkeli. Aivan, se selittääkin. Mutta eikö enkeleillä ole valkoiset silmät? Eikö? No, okei. Voit olla meidän aamme. Istupa siihen. Ole hyvä. Siihen niin. Ja siellä oli toinenkin käsi pystyssä. Just, sinä tulet tänne. Kun kerran ihmisiä halutaan, niin tässä on näitä ihmisiä sitten. Joo. Oikein ihania ihmisiä täällä. Joo. Kukas sinä olet? Puhutko sinä? Aivan. No niin, mitäs sinä tulet täältä hakemaan? No sinä sitä saa. Ole hyvä. Istuppa siihen. Tee. Ja sitten vielä yksi. Olisiko joku... Hei ihminen. Sinäkin kiva, ihana ihminen. Mitä sinä täältä haet? Rahaa. Joo, no. Vähän, no voihan se toimia, joo, hyvä. No niin, täällä nämä ihmiset nyt istuvat. Olkaapa hyvä. Tänne näin. Joo, tänne näin. Olkaapa. Tähän voi istua. Ja jos sä ähdit miettiä kysymyksiä. Joita. No, ensimmäinen kysymys. Mitä ajattelet ihmiskunnasta? Mielenkiintoinen kysymys. Vastaappa sinä ensin. Ihmiset ovat todella kiinnostavia ja heidän tunteensa ja kaikki he tekevät ja he ovat meitä enkeleitä parempia. Entäs B? Heidät on sitä varten, että he vastuttavat vastaan. Juu, C. No se on jo. Vihaatko Sisutsania tai tunnetko hänet? C. Toistaisitko nimen? Hei Matsi, mä oon Sisu, mutta Sisutsan on oikea nimi. Okei. Joo. Entä voisit ottaa B? A. En tunne häntä. Älä huoli, en minäkään. Jatkakaa. Seuraava kysymys. Uskotko, niin kuin, jos kuolee, niin sen jälkeen se elämä? Vastaappa sinä ensin taas. Totta kai uskon. C. Ei puhuta siitä. Älä itke. Heppee. Minulla on yhdessä elämä, mutta kai se kuolema joskus tulee. Onko sinulla vielä yksi kysymys, vai haluatko jo nyt päättää itsellesi sen oman kullan? Niin, ihmiskullan. Tykkäätkö psykopaatista? Tykkäätkö psykopaatista? Millainen paatti se semmonen on? Et halua. Tai no, et sinä halua tietää. C. B. Mahdollisesti. Mahdollisesti. A. En minä oikeastaan tunne ketään psykopaattista ihmistä. No niin. Minäpä tiedän, tuossa toisella puolella. Se Venäjä lähti. Se lähti jo ajat sitten. Kukas noista kuulosti kaikkein kivoimmalta? Ehkä se A. Kuulosti kivoimmalta. Annetaan niiden sekoittautua hetki siinä sermin toisella puolella. Voitte nousta ja vaihtaa paikkaa keskenänne. Ihmiset, olkaa hyvä. Tän deitin aikana on tullut paljon asioita, joita mä saisin tietää. Mä saan tietää, miten vaippaa. Joo, niin. Ja me ollaan täällä jo. Okei. Ja tässä nämä meidän ihmisvaihtoehdot. Se on englanti. Se kaveraa tosi outoja tyyppien kanssa. Miten sinä kehtaat sanoa? Nämähän on kivoja tyyppejä. Ja mikäs noista olisi se A? Tuon näyttää niitä ihmiselle.
No se oli aivan oikein, mutta ei hän ihminen. Te voitte lähteä siitä, kun ei toi halunnut ei-ihmisiä. Hei hei. Olipa tyly. Täällä on vielä palkintomatka numero 3. Kato nyt mitä sinä sait aikaan. Se ei kuulu sinun. Hei, ja palkintomatka 3. 3 planeettaa tai aikamatkaa 11 tohtorin kanssa. Minun piti käyttää paljon suhteita saadakseni tämä aikaan.